tehdään tää luuppi tämmöisestä Kudeprodin Patleaderista 50 paunan sukasta. Mä käytin ennen Kralonia, mutta tästä Kralonia kun ei oikein tahdo saada mistään enää nykyään, niin nyt sitten tämmöistä Patleaderia löytyy HS Importista Ruotsista. Ja tehdään tästä näin. Tää on ihan hyvä. Tän ero siihen Kraloniin on se, että tämän sukan tämä reikä, eli mihinkä nyt sitten tää tullaan pujottaan tää savara, niin tää on paljon isompi. Eli meidän täytyy nyt sitten savara tuplata, kun me laitetaan se tänne sisälle. Mutta eiköhän tää onnistu, kun kokeillaan. Jees. Eli mulla on tässä savadaa 50. Ja meidän ensimmäinen toimenpide on tietysti hioa tästä savadasta tää liukaspinta rikki, jotta me saadaan se karkea osuus tänne Patleaderin sisälle. Työkaluja on hyvä olla sivuleikkurit, pihdit, vähän pikaliimaa tietysti, hiekkapaperia, spikottia ja sitten tämmönen, mä oon tehnyt tämmösen neulan, jossa mä oon lämmittänyt sitä ja tehnyt siihen isomman silmäaukon, jotta mä saan mahtua sinne tän savadan sisään helposti tästä näin. Mutta mä ajattelen aina asian niin, että ei vara venettä riko, joten mä pistän tän aika pitkältä matkalta sinne sisälle. Eli mä nyt ensin teen niin, että mä työnnän tän savadan tästä neulareiästä sisälle. Jos työnnän, noin. Ja katon, että mä haluaisin sen menevän nyt suurin piirtein ainakin tällaiselta matkalta sinne sukan sisään. Niin mä teen tähän itselleni tämmöisen pienen vekin tänne näin. Se on helppo tehdä tätä neulaa vasten. Näin. Mulla on nyt paikka siitä, kuinka pitkälle matkalle mä sen meinaan sinne viedä. Eli nyt mä otan sitten hiekkapaperia ja hion tästä vetämällä hiekkapaperilla tätä pintaa rikki tästä savadasta ihan tylysti. En tietysti kannata hinkata niin, että se koko pinta siitä lähtee, mutta niin, että siitä tulee karhea koko matkalta. Sen oikein tuntee, kun siitä toi liukkaus irtoaa. Se puree silloin tosi hyvin kiinni tonne sukkaluuppiin. Noin, nyt se on tältä puolelta hiottu ja nyt tossa on toi meidän taitekohta, niin mä hion nyt tältä toiseltakin puolelta about samalta matkalta sitä, koska mähän vedän tän nyt tuplana tässä tapauksessa sisälle tonne luupin sisään näin. Näin se lähtee. Noin, nyt se alkaa olemaan kummaltakin puolta aika hyvin hiontunut. Joo, se on karhea. Ei tee mitään siis kestävyydelle eikä millekään, mutta sanotaan, että tässä on ehkä tuommoinen 30 senttiä. Mä oon hionut tätä suurin piirtein 30 sentin matkalta. Okei, sitten seuraava tehtävä. Oikeastaan ainoa ongelma tässä tuplana vetämisessä on se, että nyt kun me vedetään tuplana tää tonne sisälle, niin meidän pitäisi aina, jotta me saadaan tää savara sitten jäämään sinne niin, että meidän ei tarvitse tätä katkaista mistään, niin pitäisi hajottaa neula. Mutta kun mä haluan niitä neuloja koko ajan hajotella, niin mä teen tämmöisen tempun, että mä otan ohutta, mitä tää on, 0,18 siimaa pätkän tästä, näin. Ja mä otan neulan ja pistän tänne neulan, työnnän tän neulan sisään ja teen ihan normaalin solmun tähän näin. Eli neula jää roikkuun tosta, teen solmun, yksinkertaisen solmun, noin, jonka jälkeen mä työnnän ton savaran laitan tästä solmusta lävitse ja se jää siitä taittokohdasta, mistä me nyt oletetaan, että mikä on se, mihin se loppuu, niin siitä tohon noin. Jonka jälkeen sitten tehdään umpisolmuja, 2-3 kappaletta. Tän täytyisi olla aika ohutta tän siiman sen takia, että se kulkee tuo sukan sisällä. Mä yritin jostain 0,40 ja tollasesta, mutta siitä tulee niin paksu solmu, että toi sukka ei enää anna periksi niin paljon, että se kulkisi siellä sisällä. Jos tää vedetään yksinkertaisena tää savara tonne Kudeprodin sisälle, Patleaderin sisään, niin silloin me ei tarvitse tehdä tätä siimaviritystä siihen. Mutta nyt kun me vedetään se tuplana, niin te näette sitten tuossa myöhemmässä vaiheessa, että mikä tämän solmun tai tämän siiman idea tässä niin oikeasti on. Mutta se on nyt tuolla noin ja nyt käännetään se vaan tonne päälle tollain noin. Nämä ylimääräiset haituvat kannattaa sitten tästä katkoa niin apauttia meneen tästä. Vähän huono valo, mutta kyllä me tästä selvitään jotenkin. Näin. No niin, nyt meillä on siis tää
tämän näköinen viritys tässä menossa. Eli tää on nyt niinku tässä neulassa tuolla ohuella siimalla kiinni tää savada. Ja mä oon sen tuplannut. Sitä voi vähän taitella tuolta, puristaa sitä kohtaa littiin noin. Ja nyt tää on siis tältä matkalta kumpikin tämä runko ja sitten tää viuhka tässä näin, niin ne on niinku hiottu. No niin, sit otetaan tää butt-leaderi, joka voi olla puolassa, sitä ei tarvi sitä mihinkään katkoon vielä. Näin. Ja nyt lähdetään työntämään sitä tänne sisälle. Otetaan täältä päädystä. Ja mun tapani on se, että mä työnnän tän aika reiluilla vedoilla. Työnnän sisälle näin. Se menee vähän ruttuun tosta, mutta ei mitään merkitystä. Ja sitten työnnän tonne ja vedän ulos. Neulan. Otan pihdit. Pihdillä vedän tän tänne sisälle. Ja tuon sen täältä ulos. Ja vedän niin pitkälle, että toi menee tonne sisään toi tuplakohtakin noin. Eli se olisi tuolla noin. Pikkasen tonne sisälle saa mennä. Aika niin, että mun tapauksessa menee nyt siis muutaman sentin. Mutta tää ei saisi tästä hirveästi karata nyt. Eli sit mä otan tän uudestaan ja nyt tulee tää juttu. Kun tää on tullut ulos, mä vien tän heti uudestaan sisälle. Tästä samasta paikasta vierestä. Aivan puolen millin päästä takaisin sisään. Näin. Työnnän ja sama homma toistuu. Otan ulos, pihdeillä kiinni ja taas vedän sen täältä läpi. Näin. Nyt kannattaa sitten pitää täältä kiinni, ettei tää luista. Näin ikkästi. Eli se tulee tosta ulos se savada ja menee heti takaisin sisälle. Se menee sinne paremmista, kun vähän vetäsee tällä, että vähän tasoittaa sitä noin. Ja tää toistetaan niin kauan, että tää koko savada on täällä sisällä.